Siinä on Dextan Sims. Eli nyt ruvetaan itse purkkaa tää syöttöpumppu. Kokeillaan sitä itse korjata. Sitten jos se on onnistuttu se korjaus saamaan loppuun, eli katsotaan mitä tää oikeasti on paskana, mitä täällä alakerrasta löytyy, jos mä saan tämän auki. Laakereita, tiivisteitä, pitää ruveta tillaamaan sinne, kun se on purettu ja lyövä se läjä ja sitten mennään jonnekin pumppupenkkiin tämä säätämään. Siinä on minun kuningasajatus. Ja tarkoitus tässä on säästää rahaa. Se on se päällimmäinen tarkoitus. Eli kokeillaan tehdä itse ja sitten vaan lopuksi tarkoitus löytää penkki, missä se säädetään. Mä en ole ostanut tänne pumppuun muuta kuin siirtopumppuun. Löysin tämmöisen 8 euron korjaussarjan. Eli siirtopumpussahan on kalavoja, tiivisteitä, siellä on pieniä tämmöisiä nappulaventtiileitä, vähän jousia, niin tämä oli tosiaan noin 8 euroa, 10 euroa, niin semmoisen on vaan kulukissani ottanut matkaa ja sen voi tuonne sitten joku ilta räplätä paikalle, mutta muuten ei ole pumppuun vielä tilattu yhtään mitään. Pumppu purkkuun auki, osat esille ja sitten tillaamaan sinne osiin. Ja sitten kun kaikki osat on irti, niin kaikki pitää mennä ultraäänipesuriin. Siltä seisomaltaan ja ruveta puhistamaan nämä kaikki nippelit täältä. Tää on nyt päällisin puolin vaan tiskattu, eli täältä otettu ne hiekat kaikki pois, mitä tässä on päällisin puoli ollut. Totta kai täällä jonkun verran sitä vielä on, mutta pahimmat on raapinut pois. Bräcklenillä käytännössä tämän tiskasin. Annan osat tuon talteen. Nämä pitää panna sitten omiin minigrippipusseihin, kun nämä on pesty. Eli purkaminen aloitetaan sillä, että siirtopumppu pois ja sitten pitää tää alipane pää purkaa poikkeen. Ja sitten sen jälkeen, ja sen jälkeen kun ne on aukastu, niin sitten ruvetaan purkamaan täältä sitä sammutin koneistoa, eli sieltä ne akselit poikkeen sun muut, niin se puretaan sitten niin vähän niin kuin kolmantena. Sitten vasta lähdetään menemään tänne nokka-akselille päin. Täällä on vaan se nypytin nokka, mikä nokka-akseli liikuttaa ja pumppaa tällä siirtopumpulla sitä polttoa. Se tuolla vissiin ottaa vähän kiinni, että se pitää taas sitä luiskahtamaan pois. No. Nyt se lähti. Siis siellä on vaan tommonen niin kuin nypyttää ja nokka-akseli sitä pyörittää ja se pumppaa polttoainetta. Melko kuluneen näköinen on tuo nypyttäjä. Se ei polttoöljystä paljon ole voijellut. Sitten tämä alipane pää. Pieteri. Siis tuolla on vaan tommonen lukko. Siellä on vaan akseli tuolla. No, ei se lenti tuo. Tuonne lenti tuo sokka. Tuota välistä vaan romplasin joku lankasokaan tuolta pois. Se ei näy. Tuo luisuu pois nyt. Se lenti tuonne se. Tuo kirja ei sano tarkkaan, miten tämä kalavo otetaan irti, vaan ei se ole kuin ihan saksisokka ja se on tuossa tangossa kiinni sitten tuo kalavo. Välistä piti vaan romplata se sitä pois. Tämä siellä liikuttelee kaasua sitten. Ja vieterissä tulee sakara sitten tuo kultaisen messinki nylypyttimen ympäri ja takaseinään vasta toinen pää. Vähän niin kuin pyykkipä. Joo, se nyt pitää tuo putkisokka lyödä pois. Se tuli ihan normaali putkisokka. Joo, tää pitäisi täältä lähteä vaan pihalle, kun otetaan ne C-klipit poikkeen, lyödään putkisokka pois ja sitten vaan houkutella se täältä pois. Koko ajan se sitä liikkuu pois. Täälläkään ei ole mitään sitten isompia tiivisteitä täällä, että
Periaatteessa täältä aina, jos tänne jotakin vuotoja tulee, niin se sitten vuottaa äkkiä pihaan. Se lähti. Ei se ollut kuin vaan se oli niin likainen. Likainen, että se sitten nillitti näiden osien akselistakin. Tuo kirja kun lukee, niin se sanoo, että pidä huoli sitten, että tulee nämä prikaat, eli se puhuu simmilevyistä. Eli täällä puolella oli yksi iso simmilevy, ja tuolla toisella puolella oli sitten yksi paksu ja yksi ohut simmilevy. Se vaan sitten keskittää näiden simmien avulla tätä akselia tonne, miten se on tehtaalla haettu. Mä vaan nyt kassaan tämän takaisin, niin se pysyy tallessa sitten. Tuo C-rengas vähän kuoli, tuo pitää vaihtaa uuteen tai yrittää entrata se. Ja tuo tulee sinne sisäpuolelle. Se on nyt siinä se sammutiakseli. Eli se on nyt purettu tämä alipanepää ja se on siinä. Niin nyt pitää ruveta purkaa tämän säätöakseli pois. Ja tämä säätöakseli on nyt vissiin se akseli, mistä se pumppupenkkimies sitten säätää nämä syötöt tälle vehkeelle. Siellä on 3 ruuvia, tuommoiset liukupalikat, ja nämä liukupalikat sitten liikuttaa näiden elementtien, niitä plungerin osia. Joten tästä tehdään sitten se pumpun syötön säätö. Näin mä nyt arvioin, kun mä ottaa kirjaa luvin, ja 7 mm avain käpi tänne. Täällä on tämmöiset vähän ovelat pultit. Otetaan nämä auki. Nyt meillä ei ole paluuta enää, kun meni syöttö sekaisin. 3. Sieltä lähtee tommonen pulikka poikkea, tommonen pultin pää. Nämä siis nyt säätää sitä, tulee pöytätörkyseksi, mutta tällaista kasata niin olla varmasti puhasta kaikki. Ei kärsi yhtään roskia sitten tänne. Sieltä lähti sitten säätötanko pois. Tuo on vissiin joku ilmansuodatin. Siellä on joku tommonen reikä tuolla ihan tukossa, ihan tänne hiekkaa. Onko tämä vaikuttanut sitten siihen alipanekalavan toimintaan, en tiedä. Ja tuolla on aukaisu sitten tuonne, niin tuo on ainakin ihan tukossa. Tää on aina paskaa. Otetaan nyt tämä koppa tästä pois. Ja tuossa on tyhjäkäynnin säätöruuvi. Siinä on sinettikin vielä paikalleen. Tuota ruuvia kun sääjetään, niin se säätää sitten tässä sammutin akselissa tätä vimpstaakkelia. Tuolla näkyy se ruuvin jälki. Se säätää sen alipanekalavan ja tuon kaasuakselin asennon sitten. Eli tyhjäkäynnin ruuvi on tossa. Se lähti irti. Puhistuksen kannalta otetaan pois, tuollakin on hiekkaa ja vuotaneita diisseleitä sinne. Eli tämä yläpää, niin onko tämä se nestepää sitten, jos tämä vaan aukastaa? Onko tämä se nestepää? Ne, jotka vähän tietää jostakin, aina puhuu nestepäästä. Näin se on. Mikä sinne käy? Liian iso. 7,16. Otetaanpa tämä täältä pois. Tuolta löytyy tämmöiset tangot tulee tuonne väliin, kun tätä nostaa. Nyt tipahtaa nämä plungerit. Siinä on 1, 2 ja 3. Nämä pitää järjestyksessä kuulemma sitten. Se on vähän niin kuin moottorin tuo kansi. Nämä lähtee täältä irti kun pyöräytetään, niin pääsee putsaamaan vissiin paremmin sitten. Tää on kyllä ruostunut. Mistäpä näistä tietää, onko ne nyt sen kummemmin kulunut. Tuolla on tuo tappi, mitä se nokka pyörittää, niin tuo on vähän sen näköinen, että olisiko kulunut. En tiedä. Joku pumppumäni voisi kommentoida sieltä.
Ja sanoo. Tuolta kun nyt pyörittää niin nokka-akseliin näitä kuppeja, maljat sitten liikkuu tuolla. Noin. Näitä ei tosiaan mitään saa sekoittaa sitten kesken. Pitää se 1, 2, 3 järjestys. Tää vähän kahtoo tuota opuksesta vielä tuo. Ja nyt pitää pyöräyttää tuo auki. Se voi olla niin tiukka, että pitää mennä kevyesti ruuvipenkkiin kiinni ja nuo löyhätään. Sitten nuo ruuvit pois. Sitten rupeaa purkaantumaan. Ja sielläkin on sitten jousta ja vähän sitä juttua tuolla. Täällä on aika monta osaa sitten yhdessä tötterössä. On tiukassa. Tuolla löysässä. Kirjan mukaankin niin nämä avataan ensin ja sitten avataan nämä ruuvit. En tiedä miten ne kirrii sitten keskenään, mutta se vaikuttaa vissiin tänne venttiiliin vaan tuo ruuvi tuossa. Mulla on jo 1 ruuvi irti, se otetaan heti tämän jälkeen pois. Sielläpä on sitten tuo. Tämän sisässä on sitten vieteri. Täällä on jousi. Ja jousen päällä on sitten tuommoinen pikkuinen venttiili. Täältä nyt päivä paistaa läpi. Sinne tulee sitten paine dieseli. Tuolla on siis pikkuinen venttiili tuota reikää vasta. Siinä on nyt vaan suora reikä kartanolle tuon. Pannaan se tuonne. Kuvassakin se näkyy. Ja sitten täällä pohjalla on Delivery Valve nimellä oleva osa. Lähtee nykäisemällä sieltä pois. Tuolla reijässä se on tuolla. Tuommoinen noin. Ja siellä pitäisi olla sitten vielä rikkaa. Ja sitten siellä on semmonen niin kuin ohjain tappio. Sehän lähtee varovasti kumi vasaralla. Älä putto. Se tulee ton päälle tuo. Siellä oli tommonen osa. Likaasiahan nämä on. Nämä on kyllä tavattoman likaisia. Tuolla on sitten tiiviste näköjään. Ja ihan kovettunut varmaan tuokin tiiviste on. Ja kun on tuo ruuvi, niin tuossa tötterössä on tuo hahlo, mikä tulee jotain ruuvia vasten. Se ruuvi lukittuu tuonne hahloonsa sitten. Ei tämäkään mikään ultrapuhas enää ole. Täältä voidaan sitten nostaa nämä maljat. Ne tulee kansat tuohon sitten järjestykseen. Toinen malja, siinä on rulla. Ja tuo rullassa tai tässä maljassa tämä aukaisu tulee eteenpäin, kun se plungeri liikkuu tuossa hahlossa sitten. Olipa löysässä tuo nokkamutteri. Yllättävänkin löysässä. No täällä on sitten kiila, että ei voi väärin mennä tuo pitää ulos jo, täällä on nykäistä pois. Siellä löytyy pultteja, niin saahan tuo kansi tuosta vissiin nousemaan nytten pois. Siellä on 4 ja tuolla on 5. Se on sinne vähän paskan kanssa jysähtänyt. Nyt tuli. Laakerihan siinä oli kiinni vaan.
Siellä on tyhjä pumppupesä. Tämä on vaan tämmöisellä laipalla tuolla. Menee tuonne. Onko tuolla joku tiiviste vai onko siellä vaan tommonen laakeri? Ovelat laakerit. Mistähän tämmösiä laakereita saa? On tämä kyllä kulunut tämä laakeri. Tämä on ihan loppu tämä laakeri. Täällä on tämmöset syvät urat oikein syönyt tuo kuularivi tuon. Mistä tänne saapi laakerit? Tuossa on tuo Stefa tuon. Tää Stefa näyttää ihan normaalilta. Yksihuulinen Stefa. Ja tuossa on nyt tuo laakeripesä ja tää on tämmönen vähän niinku oli sillä vaihelaatikossa spikoottilaakeri. Tulee tuonne ja sillä on pieni kartio, mutta se on syönyt tuonne pahan näköisen uran tuon. Samannäköinen laakeri kuin oli siellä vaihelaatikon päässä se spikootti. Ihan samanlainen rakenne on tuossa laakerissa. Ja takana on toinen, tuolla on laakeripesä tuolla holokissa ja tuo tyyntyy sitten sinne ja saman kuin laakeri etupuolella. Siellä on vaan laakeripesä, Stefa-pesä, ei sen kummempaa. Tuossa on sitten tuo laakeri. Prikka oli tuolla taustalla ja siellä on nyt se laakerille se kooli. Hyvin samanlainen kuin se spikotti siellä vaihelaatikossa, mutta aivan syöpynyt uralla. Se on ihan finaali. Hyvä, ettei läpi huraha tuosta laakerikoolista tämä laakeri. No miten sinun imasi kiinni tämä? Hei. Kävin putsaa vähän pesuria. Ja siellä on nyt parikymmentä astetta vettä tuota sähköhanasta. Tuolla kelluu joku roska. Tehdään raakaseos nyt tuon. Loppu tuo ainekin tuo. Vähän vettä jatkeeksi tuonne ja tää itsessähän hirveesti ei vaahtoa tää pesu. Tuota on käyttänyt. Dextan pessu on mennyt jo koko kanisteri, kun on niin likaisia nuo osat. Sitten pannaan 3 eri kuppiin, tai voidaan panna enemmänkin kuppeja, jos mulla löytyy näitä lasoli-törppöjä tyhjiä, niin pannaan kupissa ne pesseytyneen osat tuonne. Ei muuta kuin pannaan jauhamaan näitä. Ja sitten kun ne on pesty, niin sitten pannaan ne tietenkin pusseihin, kun ne on kuivanut. Sitten vaan täytetään veillä, niin se pysyy tuolla rasvakeittimessä pystyssä. On niin kuin raaskan pottuja tekisi nyt. Pestään ensin tämän nestepään nämä osat. Se on 3. Pumppurunko. Tämä se on likainen. Yritän saada sen tuonne vähän niin kuin kallelleen. Noin. Tuosta voitaisiin lyödä tuo laakerikooli pois. Menkää tuo Stefakin. Laakeri. Nokka-akselimpaan tuonne sivuun. Sinnepä sekin laitetaan joo. Ja sitten tuolla vaijeripesässäkin, tuollakin on Stefa, jätin sen vielä paikalleen. Pitää katsoa, onko se erilainen, mitä oli tuolla siellä etupyörän kohdalla. Mutta ei mitään, laitetaan peseen.
puoli tuntia maksimi heti tuohon ja antaa mennä. Siitä se vesikin lämpi. Se lakia siitä. Nypykkä. Letku lähdet tänne. Tuolla on siis nuo pienet venttiilit, mitkä on noissa letkulähtöissä. Nuo pitää nuo venttiilit tuonne vaihtaa. Tässä on sitten tietenkin tämä kalavo-osuus. Kalavossa on tuo kuppi ylöspäin. Tuolla on tuo uusi kalavo. Kalavo toimii samalla näköjään tiivisteenä. Se lähti sitä pois. Se on tuollaisessa hahlossa vaan kiinni. Eli pyöräytetään 90 astetta, niin se lukittuu tänne pohjaankin. Sitten kaikki. Rautalevy, mikä on aika ruosteessa. Tuolla on sitten noita venttiileitä, eli tuo on niinku imupuoli ja tuo on lähtöpuoli. Niin imupuolella on tämmönen kultainen tänne hattu tänne ylöspäin ja tuo lähtöpuoli on vähän niinku sitten toisinpäin. Tuolta lähtee tuo venttiili irti. Eli imupuolella, eli polttoaineen tulopuolella kuppi ylöspäin ja lähtöpuolella on sitten kuppi alaspäin. Samannäköisiä niin kuin päälle päin, mutta ne on vaan eri päin. Nyt tää on ultrattu tämä komponentti, lähti maalittikkarisi aikalla poikkeen ja tämäkin oli vähän äsken jumissa, vaan kyllä tuo nyt toimii tuossa. En purkanut sitä hienomekaniikkaa täältä irti ihan siitä syystä, että voi olla haastavasti ja saa paikalleen noita nippeleitä tuonne runkoonsa. Ja sitten tällä uudessa tiivisessä sarjassa oli 2 tämmönen sihti ja kumilärspäti, niin näitähän ei ollut vanahuuttaan täällä, eikä noita ne mihinkään käy. Nämä ei niinku passaa tänne mihinkään reikään. Ei mitään, pannaan uusi vieteri tuonne. Tuossa on tuo 90 asteen se lukitus. Työnnetään se nyt tuossa asennossa sinne paikalle ja kierretään noin. Nyt se mennään. Ehkä. No onpa kyllä pyhällä hengellä tuo. Sitten vaan tuonne tuo lukituslevy. Polttoaine tulee sisään, tuo aukee. Täältä pääsee sitten polttoaine tuonne ulos lähtöpuolelle. On se oikein. No ei ollut kovin moniosainen tämäkään. Vähän lämmintää osaavi. Ei ole enää pikimusta niin kuin se oli, kun laitettiin. On tosta vähän varmaan kulumaa on, mutta kun ei ymmärrä, minkälainen se on uutena ollut, niin vaikeapa se on sanoa. Mutta tuo kirkastui ihan hyvästi tuo. Jes. Siinä on pöytä täynnä uusia osia ja kaminassa on taas tää paukkupuuta oikein. Niistähän tuli varsin puhtaata, kun ne siellä myllyttelin. Yli tunnin myllytin niitä. Nokka-akselin tietenkin uudet laakerit ja Stefat, tämä on ihan selvä peli niiden osalta. Ja nokka näyttää muuten tosi nätiltä, ei se ole pahan näköinen. Toki kun en mistä ymmärrän, niin se on vaikea sanoa, vaan ei ole pahasti semmoisia syöpymiä ja naarmuja ei ole noissa nokan pinnossa. Se voisi vielä mennä ihan täysin. Eipä niitä juuri saatavilla ole noita nokkia, mitä googlettelin. Nokkahan sitten liikuttaa tätä niin sanottua, onko tämä nostajan rulla, nostajan malja, mikä onkaan virallinen nimi. Siellä on tuo simmilevy sille spill-offille eli cut-offille, joka tarkoittaa vissiin sitä, että kuinka se polttoainesuihku sitten aina katkaistaan per sylinteriryhmä. Se on joku 120 asteen ajastus on näiden välillä.
Niin tuo simmi sitten määrää, miten tämä plungeri liikkuu, eli noiden välinen kuluminen, plungerin vaihtaminen vaikuttaa sitten tuonne simmin paksuuteen. Nuohan pitää olla sitten pumppupäillä noita simmejä, jos niitä pitää ruveta säätämään. Me ei kannata elementtejä nyt suoraan mennä vaihtamaan, niin ei varmaan tule sitten niin paljon ongelmia tuon kanssa. Rullia sai ainakin vielä Englannista. Täällähän on siis vaan teräksinen liukulaakeri ja akselitappi. Se on tuolla pesässään se rulli. Nämä rullatkin näyttää vielä ihan ok. Ei ole pahan näköiset nuo rullien pinnat ja hirveätä välystäkään ei näytä olevan näissä laakereissa ja akseleissa. Ne vois vielä mennä. Jousetkin näyttää vielä ehjiltä, lähti se ruostelieju pois, tai sitten se oli jotain dieseliliejua, mutta se lähti pois. Joillakin on mennyt jousia poikki, näin netissä kuvia, kun oli mennyt näitä elementtien jousia poikki. Näitäkin saa vielä uutena noita jousia, ei ihan joka paikasta, mutta kuitenkin. En mä tiedä, mä lähden varmaan ainakin sillä tiivistä ja laakerilinjalla lähden liikkeelle. Tänne alipane säätimetikin se uusi kalvo pitää hommata. Se ilman suodati oli ihan tukossa. Tuo pesäkin oli silloin tukossa. Ja tuossa on se itse ilmansuodati, niin se on vieläkin tukossa. Näitä ilmansuodati-elementtejä oli Englannissa myös tarjolla, että se on 3-4 viikkoa, kun tilaa tämmöisen sieltä. Ellei Suomesta löydy mistään. Tämä pitäisi hommata tää uusi. Tämäkin on, ei tää lähde ultraäänessä enää tämä rautalanka kerää puhtaaksi. Semmonen juttu tässä. Siirtopumpussa ehkä on se pahin kulma, eli tuo nypykkä on jonkun verran syöpynyt ja nyt kun sinne tuli se uusi jousi, niin tää on aika jäykkä. Tätä ei mennä jaksa painasta ennen. Tämä primerihin on niin jäykkä, että just liikkuu. Ei mitään, ei muuta kuin osia vaan tillaamaan ja siitä se homma lähtee liikkeelle. Seuraava video tästä pumppuhommasta on, kun lyydään tämä nippu ja kasataan tää pumppu. Ja toivon mukaan mä pääsin vähän näkemään, kun se säädetään penkissä. Eli mun pitää nyt ruveta semmonen penkki löytämään, mihin pääsis vähän itekin paikan päälle kuvaamaan sitä säätöä. Nähdään mitä tästä hommasta tulee, mutta ei tää niinku kovin vaikea oo tämä pumppu purkaa. Eikä oo kovin vaikea välttämättä kasatakaan, kun ei tämä enempää ole osia, vaikka on tuossa melko paljon siltikin. Siitä se kehittyy ja katsotaan tuleeko sitä enää toimiva pumppu, kun itse menee purkamaan ja kassaamaan. Saa seurata, tilata kanavaakin vielä. Se on moro.